Niin. Kyllähän siinä on tähän ja touhuun liittyy tietenkin sitten nämä meidän taholta tapahtunut radiosanomien sieppaus ja niiden avaus, joka onnistui aika hyvin. Meillä on monta kertomusta partioista, jotka pelastettiin sen vuoksi, että heille annettiin ohje, että minnekä mennä ja mitä tehdä. Kun tuommoista 10 miehen partioitakin ajo takaa yksi pataljoona, niin siinä oli oltava tarkkana, että saa ohjattua partion pois. Ja se kävi sillä lailla, että tämän pataljoonan radiosanomat siepattiin, ne avattiin ja sen mukaan annettiin partiolle sitten ohjelle, että älkää helkarissa menkö sinne vaan sinne ja sinne, ja saatiin partio pois sieltä. Aikamoista peliä, mutta hyvin onnistui. Tietenkin hän on selvää, että jos tämmöinen pataljoona ajaa korvessa partiota takaa, niin ei siellä nyt ole mahdollisuus käyttää puhelinta, ja radiolla se yhteys täytyy olla. Ja on aivan selvä, ja onneksi näin oli, ja silloin saatiin siepattua ja myöskin avattua. Sehän on selvää, että aina mitä ylempään portaaseen mennään tässä militäärirangissa, niin sen monimutkaisemmaksi tietenkin käy tämä salakuljetus. Ja tuommoisessa takaa jo pataljonan portaassa se on suht yksinkertainen salakuljetus, jota he käyttävät. Ja sen vuoksi se avaaminenkin on tietenkin sitten pikkusen helpompaa kuin vähän sen korkeimpien portaiden käyttämä salakirjoitus. Siellä oli joku venäjän kielen taitoinen. Aina oli partiossa mukana siellä. Kyllä niin, ja siinä tekevät kaikenlaisia mukavia kertomuksia. Yksi tämmöinen, joka venäjän kieleen perustuu, niin oli partio törmäsi siellä semmoiseen varustelutyömaahan. Mutta kun ne tarpeeksi kauan tähysteli, niin ne huomasivat, että siellä ei ollut yhtään sotilashenkilöä, oli vain siviilit kaivo siellä kauheasti ja heitti hiekkaa lapiolla ja muuta semmoista. Niin meidän partio nousi röyhkeästi sitten, tarkasti koko linjan ja piirsi sen ja sanoi sitten musikoille, että hyvä on, tämä on oikein hyvä, saatte mennä kotiin. Ja ne riemun mielelle painu kotiin ja jättivät lapiot siellä. Eihän ne tunteneet kuin sotilas, ei se mitään. Mutta se perustui juuri siihen, että oli venäjän kielen taitoinen mukana, joka pystyi puhumaan. No, kyllä siellä on paljon kaiken näköisiä juttuja moneen suuntaan. Mutta ne ei nyt varsinaisesti kyyneleen, se liittyy vaan siihen kaukopartioon. No ei me kovin paljon menetetty, mutta kyllä jonkun verran. Kyllä niitä aina jonkun verran. Ei kai ihan koko partiota menetetty ollenkaan, mutta ainahan sieltä kaatui aina silloin tällöin. Minä itse olin mukana kanssa, kun yksi partio melko tarkkaa, minä ei tullut, kun yksi mies tuli takaisin hiihtämällä. Se oli maha läpi ammuttu ja pari päivää sen jälkeen kuoli sitten. Se oli Alakurtilla saksalaisten joukkojen alueella. Saksalaiset eivät tietenkään pystyneet kaukopartioihin ollenkaan. Mutta ei oikein meikäläisetkään. Kaksi partiota pantiin ulos. Toinen etelän kautta ja toinen pohjoisen kautta. Eihän siellä ollut jatkuvaa linjaa. On mahdotonta siellä erämaassa. Oli vaan määrätty linja ja sitten oli kenttävartioita ja kaikkia muuta semmoisia. Ja se eteläinen vartio kyllä törmäsi niin pahasti viholliseen, että se jäi. Ja oli hyvin hyviä hiihtojoukkoja. Ja se nyt arvaa sillä, jos te muistatte ja katselette karttaa, niin Alakurtista ja niin päin pois ei ole kovin pitkä matka Kantalahteen, jonka kautta se Murmanin rata kulki, joka oli elintärkeä hervo. Kyllä he koittivat sen suojata ja niinpä saksalaiset eivät päässeet sinne. Joo, se meidän partio jäi se vielä kukkulalla törmäs siihen. Ja kuten sanottu, niin yksi mies pääsi siitä maha läpi ammuttuna hiihtämään takaisin, mutta ei sekään elänyt kuin pari päivää. Miten kävi venäläinen suhtautuneen partioon?
No niin, ne piti nyt. Mä en sano, että yksi pataljona pantiin ajamaan yhtä partiota takaa. Kyllä ne. Joo, ei tiedä. Ei tiedetä, ei sinne juuri hengissäkään jäänyt kukaan partiomiehiä. Kyllä kaatuneita kyllä jäi. Yksikin Anne Henristi Vitari Suokas, Yli Suokas. Ja vallottivat yhden rakennuksen. Heittivät käsikranaatit sinne sisällä ja aika yltiöpäisesti ryntäsi sinne sisälle. Oli siellä pöydän alla vielä yksi kaveri, joka lasi konepistoolilla. Mutta kaikkia tämmöisiä menetyksiä, mutta ottamaan sotassahan sattuu, ei sinä, sinä mitään. Mitenkäs oli tämä, kun tietysti vihollinen suunti näitä No, siinä mikäli me tiedämme, niin ei kovin paljon tapahtunut tämmöistä suuntimista. Tietenkin ne jonkun verran yrittivät suunnittaa, mutta tämä suuntimahomma oli niillä kai aika. Ottakaa huomioon, siitä on nyt 40 vuotta. Me olimme sitä, tai elimme silloin sitä putkiaikaa ja niin päin pois, niin ei ne suuntimet ollut ihan sitä, mitä ne nykyään on. Eikä niille riittänyt niitä niin kauheasti. Oliko tuossa vastaanotin suora vastaanotin? Oli suora vastaanotin, joo. Ilmaisia pari pieni jaksoa vahvistinta. Vasta kytkettynä, ihan normaali, niin kuin radiot siihen, tai amatöörit siihen aikaan käyttivät. Kyllä me voimme eri. Joo, tavallisesti eri siis jakso. Ja niin kuin minä sanoin, niin siellä alussa jo fiksettäri ennen lähtöä, niin valittiin autopituudet ja ruuvattiin kiinni noin tuolta, niin kuin siinä näkyy semmoinen, missä se kulkee. Niin saa ruuvattua kiinni sen erityisen, että se pysyy paikalla. Niin se kytki sen ja lähettä. Niin, saatiin molemmat kytkettyä. Kyllä, oli semmoisenkin, mutta harvoin tapahtui tämmöistä häiritsemistä, hyvin harvoin. Sitten vielä, miten kauan ne kesti yleensä? Niin, no yhdestä päivästä tuonne, joo, kai se oli, oliko se, että oli toista kuukautta oli yksi partio, oli kuukautta. Niitä huolettiin myöskin lentoteissa, sitten paljon muonaa vietiin ja joskus haettiinkin. Nämä kävi aika kaukana ja tuota loppupuolella varsinkin, niin pojat oli aika uupuneita. Olisivat siellä pitkiä matkoja ramassa ja tietenkin se jännitys rasitti kanssa, totta Marsehän oli tuossa kuolta. Niin monta kertaa haettiin lentokoneella pois. Niin sopivasta järveltä, niin haettiin pois. Ne oli niitä 1,5 voltin hehkuputkia ja teräsputkia, niitä käytettiin. Niin teräskuorisia? Niin, teräskuorisia putkia, ne oli niitä saksalaisia teräsputkia. Eiköhän tuossakin mahtaisi olla, minä en varma ole minkälaisia tuossa. Kyllä niitä käytettiin myöskin lasiputkia, mutta teräsputkia kanssa käytettiin. Niin, joo, sitä käytettiin juuri lähettimessä. Kaksoispenttori. Joo, kyllä. Ei. Joo, inputti ehkä 5 wattia tai jotakin semmoista. Mitä nyt tämmöiseen tavalliseen vastaanottoputkeen? Yli 2 pentoja noissa, ei sitä kovin. Miten sanottu, niin siinä oli se paino oli aina niin rekeä. Ja paristoja ei voinut hirveästi puolustaa. Ne oli nämä paristot, anodiparit, 120 volttia, mutta se oli tehty niistä pienistä paristoista. Ei siis tämä normaalia pyöreitä pötkyä, mikä on miksi taskulatun paristossa, josta normaali anodiparistot on puhuttu, vaan sitä pienempää 10 millilitraa. Se oli niistä tehty. Paljon väkkiä pitkästä aikaa, mutta siinäkin on oikein miellyttävää.
Yleensähän tekstit ei ollut kuin viitisen kaveria. Joo, se ei lukitettu siihen. Nyt oli. Joo, sieltä puuttuu UA1 ja sieltä U6. Oikeastaan kuuluu, kun tämän yhden U-kun, jota saa siinä vuorikuttaa sitten. Ei mitään vastapainoa. Ei muuta kuin toikin oli vaan. Olla hiukan parempia keliä aktiivisuutta. Minähän on molemmat haarat. No tietenkin ne joutu, mutta kyllä vastaanotti antoi myöskin vähän perää. Ei ollut niin selektiivisiä silloin kuin nyt. Ei. Mut kyllä ne aika hyvin meni. Ja sanoisin, että tommonen kyynel, niin nykyään se vastaa tommosta alokasasemaa. Melko hyvin.